paras töitä avauksia nyt. Ja Matola. Kolme on myös käynnissä semifinaali. Siinä merkki on rostettu Joonas Miehenä taistelee. Merkki hyödyttää. Kolme ja puoli jäljellä. Varo semifinaali toinen finaalissa. Kolme jäljellä. Voitetuksi Matola numero... Ja tiedä, Holmi, jalat on auki, varo snippi! Jalat oli auki! Joonas, 2.5. Nyt pitää alkaa tehdä töitä. Joonas, ylös nousi kautta, se avautuu. Avauksiin. Niku kaksi jäljellä. No niin, voidaan saada sitten tässä. Nyt on jalat auki, Joonas. Nouse ylös. Selville. Ja sitten se ryhmä finaali menee. Ermo ja Lande Tampereen. Juus kolme. Joonas 1.5 jäljellä. 4-0 tappio. Pitää tehdä jotain. Nyt jotain tekemään. Kolme puoli jäljellä tarvitsee. Niin kuin puolitoista jäljellä, johon neljällä. Nyt se auki, Joonas. Ja siinä ei kolme muuta, siirrytään sinne finaaliin. Sitten laitetaan vastusta tästä Matolta kumman kolme. Jalat yhteen vaan! Niin saa mennä matsia aikaa edellä. Joka maalla uudestaan! Uudestaan minuutti jäljellä! Nyt Raimo! 50 sekuntia, Rikkoni! Raimolla! Nyt jo riskejä! Riskillä nyt! 50 sekuntia! Ylös sieltä! Joonas, 30 sekkaa! Nyt ylös sieltä! Nyt pitää tehdä jo. Ylös, kierrä nyt. Tämä tien. Sillä vaan ja päälle, Riku. Kolmi heti väliin. Kaari kiinni. 15 sekkaa. Jäljellä. Ohi. Sieltä. Ei oo. Ja siihen. Hän heti jotaan. 15 sekkaa, Riku. Ei mitään hätää enää. Kari, varu. Hyvä. Hyvä crossface, painetta sinne leukaan tommeen.
hyviä. Koko ajan töitä, Tommi, älä. Nyt pitää saada tiippiä haittuun. 48 sekuntia jäljellä. Hyvä veitsi nyt, Tommi. Älä anna tiippi. Kissain nimen. Hyvä veitsi. Siellä voittaa Vanhimaan Vantaan Karjalanjärjestelmä Suomessa. Hyvä, Joonas! Koskella, Joonas!